Jimmy! Hei. Milloin sä tänne tulit? En mä tiedä. Mä jätin kello ulos. Ehkä joku tunti sitten. Hei, mä tiedän, että asiat ei mennyt eilen meidän kannat kovin hyvin, mutta musta tuntui tosi hyvältä olla takas toimistolla. Tosi hyvältä. Ja se Space Blanket sisävuoripuvussa, niin se oli aivan loistava idea. Teki ulkonaolosta niin paljon siedettävämpää. Mä ajattelin ehkä käydä vielä pienellä kävelyllä korttelin ympäri myöhemmin tänään. Hienoa, teen niin. Jimmy, onks kaikki hyvin? Mä en nukkunut viime yönä. Joten mä tutkin mun sielun maisemaa. Mä tulin päätökseen. Mä aion hyväksyä sen sopimuksen. Onko se tosiaan se, mitä sä haluat? No, Kim puhui mun kanssa. Ja mä en käyttäytynyt kovin hyvistä kohtaa. Enkä ole siitä ylpeä, mutta kun mä mietin, mitä se sanoi, niin mä olisin tyhmä, jos mä jättäisin semmoista rahat väliin. Onhan se ihan älyttömän paljon rahaa kyllä. Niin, ja mä en yhtään ole kiinnostunut työskentele Howardin kanssa, joten ehkä on parasta, että me pysytään omissa talleissa. Oispa se onnistunut. Niinpä. Mieti. 2 McKillin poikaa. Rintamasportille. Oikeastaan vääryyksiä, katoamassa pahiksia ja tienaamassa lasteittain rahaa. Olisi se kyllä ollut hienoa, eikö vaan? Joo. Mut hei, mä jatkan Howardin kuumottamista. Mä en kiusaa sitä, mut mä koitan, jos mä saisin väsyttää ja vaikka se vielä muuttamaan mielensä. No. Kiitos. Mä oon onnekas, että sä pidät musta huolta. Mut vois olla yksi juttu, minkä sä voisit tehdä, että se muuttais mielensä. Miten? No lähtemällä. Jimmy, ei mä... täydellistä. Tää kaikki on käyty jo läpi. Me ollaan käyty kaikki ne syyt läpi, minkä takia mä en ole ikinä lähtemään HHM:stä. Nyt oikeesti tarvitse kokonaan lopettaa. Uhkailet vaan, eikö niin? Pelaat peliä Howardin kanssa. Sen täytyy kuitenkin tehdä jotain, tai HHM menee konkurssiin. Ihan täydellinen suunnitelma. Jos tää on se, mitä sä haluut, me 2 työskentelemme yhdessä, niin se käy helposti. Se vastaanotto, jonka sä sait teille HHM:ssä, niin mitä mieltä sä oot siitä? Kaikki HHM:n aula-ihmiset, ne taputti sulle. Ne rakastaa sua. Ja nyt jos sä uhkaat vetäytyä, niin on varmaan sullu, jos se alkaisi pelleile sun kanssa. Sulla on ydinpommin vaihtoehto. Laukaisit tuomiopäivän laite ja peli on ohi. Jos tää on se, mitä sä haluat. Työskennellä mun kanssa. Jack. Sä soitit sille. Sä soitit Hamelinille. Mä suljin aina mun puhelimen ennen kuin mä laitan sen postilaatikkoon. Mut pari yötä sitten se oli jäänyt päälle. Akku oli loppunut. Mä olin pirun varma siitä, että mä sammutin sen, koska mä teen niin aina. Se on tapa. Paitsi silloin. Ja se jäi vaivaamaan. Se todella jäi vaivaamaan. Niinpä mä soitin puhelinyhtiöön ja kävi ilmi, että puhelimesta oli poistettu yksi puhelu kello 2 yöllä. Silloin kun mä olin nukkumassa. Ja arvas, kenelle oli soitettu. No, Hamlinille. Ja ainut henkilö, joka olisi voinut soittaa sen puhelun ja poistaa sen, olet sinä, Chuck. Puhelimen on täytynyt tuntua, kun liekinheittimellä olisi puhelettu suoraan sun korvaa. Jumalauta! Mikä oli niin tärkeetä, että sun piti soittaa Howardille keskellä yötä ennen meidän tapaamista?
Ainoa asia, joka käy järkeä, on se, että sä käskit sitä olla palkkaamatta mua. Olit sinä alusta asti. Hetko ollutkin. Siitä asti, kun mä valmistuin ja yritin liittyä firmaan, siitä asti sä et halunnut mua. Puhu! Kerro miksi! Vähintä, mitä sä voit tehdä. Mä oon sun veli ja meidän piti pitää toistemme puolia. Miksi olit mua vastaan, Jack? Sä et ole oikea asianajaja. Anteeksi, mitä? Sä et ole oikea asianajaja. Sä valmistuit jostain Samoan yliopistosta. Herra Jumala, verkkokurssilta. Mikä vitsi! Mä oon tehnyt ihan älyttömästi töitä, että mä oon päässyt tähän. Ja sä kuvittelet, että sä voit ottaa jotain oikoteitä. Ja et sä voit tehdä samaa työtä kuin minä, koska sä oot hauska. Koska sä saat ihmiset nauramaan. Mä oon käyttänyt koko elämäni tähän. Sä et voi noin vaan käyttää jotain oikoteitä ja kuvitella, että sä pääset keräämään palkinnot. Luulin, että sä oot ylpeä musta. Mä olin. Kun sä ryhdistäydyt ja sait töitä postista, mä olin susta tosi ylpeä. Ja se siitä sitten niinkö? Laitetaan Jim takaisin postiin, kun se ei kelpaa asianajaksi. Mä tunnen sut. Mä tiedän, mitä sä olit ja mitä sä olet. Ihmiset ei muutu. Sä olet lipevä Jimi. Ja lipevää Jimiä mä pystyn käsittelemään ihan hyvin. Mutta lipevä Jimi lakitutkinnon kanssa on kuin simpanssi konekiväärin kanssa. Laki on pyhää. Ja jos sitä valtaa käyttää väärin, ihmisiin sattuu. Mä tiedän, jollain tasolla sun on pakko tajuta, että mä olen oikeassa. Sä tiedät, että mä olen oikeassa. Mulla on sulle 20 kiloa jäitä. Kananmunia, pekonia. Ja pari pihviä, jos sä tykkäät. Jonkun verran polttoainetta. Riittää ehkä 8 tai 304 päiväksi. Sen jälkeen sä oot omillasi. Mulle riitti nyt. Jimi! Älä mene! Tuu takaisin! Jimi!